Mulle futsal on elämäntapa ja ilonlähde. Mulle se on periksi antamattomuutta ja unelmointia. Mulle se on intohimo ja tää joukkue on perhe. Mulle futsal on rakas laji. Me ollaan ensimmäinen liigajoukkue Itä-Suomessa. Tämän joukkueen matkaa ja kehitystarina on ollut uskomaton. Jos ajatellaan, että 5 vuotta sitten Mikkelissä ei ole ollut futsalia ja nyt me ollaan pelaamassa pääsarjassa ja haastamassa parhaimpia Suomen joukkueita. Nykyään meillä on täydellinen joukkue. Meillä on sekä nuoria että kokeneempia pelaajia. Me ollaan saatu ulkomaalaisia vahvistuksia. En ihmettelisi, että me nähdään kohta maajoukkueen tasollakin mikkeliläisiä pelaajia. Meidän tämän joukkueen menestyksen avain on varmasti ollut se, että meillä on tosi tiivis porukka, meillä on hyvä joukkuehenki ja tehdään tosi paljon asioita vapaa-ajallakin. Vaikka ollaan tultu pitkä matka, tämä tarina on vasta alussa.